Niin rakkaat, jos palatkaa, me mennyt siihen viime viikon, tämän viikon sunnuntain, lauantain, perjantain Saipa-peliin, minkä Raumalla Saipa hävisi. Minä luen tästä teille sitten sen pelin jutut, no niin. Saipan perjantai-pelin 7 viimeistä minuuttia käsi kaiken päälaelleen. Sputnikin kelpo esitys sai ikävän lopun, kun Lukko rynnisti viime minuutilla 5-3 voittoon Raumalla. Näkeekö kaikki, mutta ei näy. Saipa matkasi perjantaiehtooksi Raumalle, missä se kohtasi Lukon. Voitto olisi tietänyt sitä, että Saipa nousisi tasapisteisiin Lukon kanssa. Voitto olikin hyppysissä, mutta ottelun loppuköppö käänsi kaiken. Alku ei näyttänyt lupaavalta, sillä avauserässä Lukko siirtyi ensin johtoon Saipan puolustusjättiin turhan paljon tilaa. Kultakypärä Jami Kranssisille, joka pääsi yllättämään Oskari Salmisen kauden 8. osumallaan. Anteeksi. Mutta Saipa nousi komeasti tasoihin Santeri Airolan päästyä pujottelemaan läpi Lukon puolustuksen. Maalin edessä oli oikeaoppisesti Miska Siikonen, jonka ohuri yllätti liikavahti Jon Lehtomonin. Saipa pyrki kovasti pelaamaan kiekkoa Lukkomaalin eteen. Ei olisi ollut isokaan vääryys, vaikka toinenkin vierasosuma oltaisiin saatu avauserään. Toinen erä oli puhtaasti Saipan. Lukko oli montakin kertaa helisemässä omassa päässään liukkaiden vieraiden paineessa päälle. Kultakypärä Antti Kalapuras pääsi vauhtiin, kun Kalaputaasti, kun Otto Kivenmäki vapautti hänet läpiajoon. Pistekunkku ei moisessa paikassa erehtynyt, vaan löysi hyvin kirven alta tilaa. Kalapudas oli toisessa erässä tehdä toisenkin osuman, mutta sillä kertaa heilui vain Lukon maalin sivuverkko. Kakkoserän lopulla nähtiin mielenkiintoinen tilanne, kun Lukon vaihtoaitioon luistellut Linus Nyman kaatoi Mikko Kousan oikeudenjakajat näkivät tilanteen niin, että Nymanille istemisjähy ja Kousalle pikku kakkonen sukeltamisesta. Kolmannessa erässä näytti siltä, että Saipa vie ja Lukko vikisee, kun Ville Petman muutti numerot jo 3-1. Santeri Airola nappasi jo illan toisen syttypisteensä. Mutta ottelu ei ole ohi, ennen kuin loppusummeri pärähtää. Tämä totuus tuli taas ilmi. Perjantaina Raumalla ensin Stevan Jandri sai vähintään onnekkaan avennusosuman värkättyä. Pian peli oli tasan, kun lukkopakki Niklas Alamar sinivipaisun ohi Antti Saarella Salmisen selältään. Loppu olikin aikamoinen draama, kun illan tuomaristo otti roolia. Videotarkistuksen jälkeen tuomaristo näki Ville Petmanin ja ex-Saipa Anton Morandin maali edustaa Kahakan lopputuloksen
niin, että Bergmanin ohjattiin kentältä koppiin 5 plus 20 minuuttia saaneensa poikittaisen mailasta. Velipoika Mikko Bergman joutui sijaiskärsijäksi jäähypenkille. Vaikka Lukkoon ylivoima on ollut tällä kaudella luokan surkein, niin nyt se toimi. Sebastian Repo ehti Salmisen torjumaan irtokiekkoon ja sai maalillaan horroksessa olleen ja välillä omilleen viheltäneenkin yleisön taas riemuitsemaan. Sivussa Salminen roikotti päätään maansa myynyyn. Raimo Helminen otti tietenkin vielä aikalisen ja Salmisen vaihtoaitioon. Se tasoitusta tuonut. Lukko puolestaan kasvatti voittoa vielä Jami Kranin lyödessä kiekon tyhjiin. Saipan sinänsä fiksu vieraspeli sai siis lopulta ikävän lopun. Lauantaina se saa vierata Jyväskylästä. Ehkä onni on silloin enemmän myötä. Näin. Ja tässä sitten oli tämmöinen kysymys, mutta kohta minä kysyn toisen kysymyksen.